Parallaa. Tänään on 4. peliviikkopäivä. Ja tämä on, ja tein sen takia, siis tulin tietokoneelle sen takia, koska Wii ei toiminut. Olisi muuten mennyt Wiille, mutta Wii alkoi niin kamalasti olla niin toimimattomana, että se ei toiminut kunnolla. Niin tulin sitten tietokoneelle tänne Movistariin. Niin sen takia tulin tänne. Ja huomenna on sitten viimeinen, tai siis oikeastaan, huomenna siis tulee viimeinen peliviikkopäivä, koska, siis mä teen sen huomenna sen viimeisen, koska en ehdi tehdä muina päivinä. Niin Niin. Ja sitten tämän peliviikon jälkeen tulee DIY-video, missä mä näytän yhden keksinnön. Tai no ei se ole mikään keksintö, mutta joo. Varmaan kaikki sen ties, mutta ainakin teen sellaisen ehdotusvideon, mitä pystyy niinku koristella sellaista. Niin teen sitten sellaisen. Sitten varmaan en ensi viikolla, vaan sitä seuraavalla. Tai no, riippuu vähän miten ehdin tehdä videoa. Eli siis saattaa olla, että teen ensi viikolla, tai mä teen sitä seuraavalla viikolla, tai no riippuen miten mä jaksan tehdä niitä videoita. Niin teen silloin sitten se DIY, tai kun tällainen ihan sama, mua ei kiinnosta miten mä sanon, niin teen DIY-videon. Sitten mä teen sen jälkeen Q&A, eli kysymys- ja vastausvideon. Eli te niinku saatte kysyä multa ihan mitä vaan ja tällaista. Niin niin. No. Tää oli tässä tää video, joten